Hei kaikki ihanat katsojat! Elikkä me ollaan nyt menossa syötteelle ja tässä on meidän hieno matkaporukka. Hello! Ja kello on nytten keskiyö. 11:50. Joo, 11:50 ja meillä menee varmaan joku 5 tuntia ajaa sinne. Ja niin. Tästä tulee kiva matka. Niin. Nyt ollaan Shellillä. Okei, mä oon metsästämässä syötävää. Shellillä. Shellillä, joo. No niin, täällä on pesuaineita. No niin, nyt ollaan menossa Huotsikalle. Ollaan ajettu jotain pari tuntia. Ja väsyttää. Joo. No tässä näyttää vähän valoa, että meissä näkyisikin jotain, kun täällä on hämärää. Täällä on mopopoikia. Mopopoikia. Ai ups. No niin, käymään vessassa, niin tankatkaa vaikka sinne aikaa. Joo. Tuleekohan tosta hyvää, kun se on niin laaja? Vähän lumisevan näköinen on. Kyllä se kelpaa. Mutta tosiaan nyt olemme taas valmiina lähtöön ja tässä on kaikki ovat valmiita taas jatkamaan. Ei ollut pitkä matka. Ei ollut pitkä matka. Sulla on sointuja. Joo, elikkä nyt olemme Landella ja olemme jo aika pitkään ollut liikkeellä, että toi yksi nukahti tohon.